Siitäkin voi tulla ihan hauska, kun just näin. Todellinen retkeily. Kyllä retkeily on mukava. Hei aloitteleva retkeilijä. Mä ajattelin tänään nyt pureutua ihan perusasioihin niin kuin aloittelevalle retkeilijälle. Nyt viime kesä 2020 koronan takia oli jo niin pirun ruuhkainen ja mä luulen, että ensi kesä tulee olemaan vieläkin ruuhkaisempi retkeily ja vaelluksen saralla. Niin pureudutaan 5 eri kohtaan, mistä mä itse ajattelen, että olisi hyvä lähteä rakentamaan sitä sun retkeilyharrastusta. Ja ne 5 kohtaa, mitä mä itse ajattelen, niin on ykköskohtana lähdetään miettimään, millainen sun retkeilyfilosofia on. Eli millainen retkeilijä sä oot. Sitten kakkoskohdassa niin pureudutaan retkeilyvarusteisiin luonnollisesti. Ne on aika isossa osassa kuitenkin. Sitten 3. kohtaa niin mietitään sitä sun ensimmäistä retkeä, kun sä vihdoin lähdet sinne retkelle, minkä takia tässä nyt ollaan. Ja sitten 4. kohdassa niin mietitään, mihin mennä retkelle. Katsotaan vähän erilaisia paikkoja, mistä löytyy tietoa. Ja viimeisenä 5. kohtana niin puhutaan muutamalla sanalla luonnon kunnioituksesta ja muiden retkeilijöiden kunnioituksesta, niin siihen päätetään tämä. Istutaanhan vielä hetkeksi alas ja ennen kuin lähdetään retkelle tai varustekaupoille ja mietitään sitä sun retkeilyfilosofiaa ja millainen retkeilijä sä oot. Eli mun mielestä tätä voi lähteä pilkkoon niin kuin 2 osaan aika lailla. Eli haluat sä haastaa itseäsi fyysisesti ja lähteä vaeltamaan pitkää matkaa. Ja niin kuin enemmän ehkä sellaisen urheilun kannalta. Tai haluat sä olla samanlainen retkeilijä, mitä mä hyvin vahvasti oon. Eli mulle on tärkeää vaan tulla tänne luontoon nauttimaan ja fiilistelemään sitä leirielämää notskin ääreen ja sellaista pääasiallisesti niin aika lailla lähiretkeilyä. Mutta tosissaan niin ei tän tarvi ihan niin mustavalkoista hommaa olla. Et minussakin on se puoli, joka tykkää haastaa itseäni ja on kiva tehdä pidempiäkin vaelluksia välillä. Mutta että lähdetään miettimään tälleen 2 kautta tätä, niin sun on helpompi hahmottaa, mitä tältä harrastukselta haluaa. Ja seuraavaksi me pureudutaankin noihin retkivarusteisiin, niin se on myös sidoksissa tähän asiaan. No niin, nyt kun me tiedetään se sun ideologia, oli se sitten kallellaan kumpaan suuntaan tahansa, niin mä haluan sanoa ehkä sen tärkeimmän asian. Että älä anna sen varustepuolen häiritä tämän harrastuksen aloittamista. Että jokaisen varusteen sä saat verrattain helposti ja halvalla. Ja mä kerron mitä. Ja kun mä tarkoitan verrattain helposti ja halvasti, niin ensimmäisenä niin sä voit mennä vaikka partioaitan sivuille. Sieltä sä löydät niiden kautta sellaisen varustelistan. Ja siitä sä näet aika lailla mitä sä tarvit. Se on tehty viikon vaellukselle, mutta oli kyse päiväretkestä tai viikon vaelluksesta, niin ne on aika lailla samat kamat.
Ja partioaitan sivujen kautta sä pystyt myös liittymään siihen heidän 365-klubiin. Ja siinä klubissa on se hyvä puoli. Sä saat esimerkiksi vahata kengät siellä ilmaiseksi, mutta sä saat myös 48 tunniksi lainata heiltä tarvittavat retkeilyvarusteet panttia vastaan. Ja totta kai sä voit lainata varusteita myös lähipiiristäsi. Jokaisella meillä on kavereita ja perheenjäseniä, keltä löytyy jotain vaellus- tai retkeilyvarusteita. Ja sit kun sä lähdet ostamaan niitä varusteita itsellesi, niin kaiken ei tarvi missään nimessä olla uutta. Eli mäkin olen ostanut suurimman osan varusteina käytettynä. Ja hyviä paikkoja käytettyjen varusteiden hankintaa on esimerkiksi Facebookissa on useitakin eri retkeilyvarustekirppareita. Tai sit käyt ihan kolumassa peruskirpputoreja läpi ihan fyysisesti, niin sieltä mäkin olen löytänyt esimerkiksi hyvät rinkat ja sellaiset. Ja sit kun pureudutaan niihin filosofiahommiin, olit se kumpaa nyt tahansa kallellaan, niin lähdetään nyt miettimään siitä vaellus edellä olevasta filosofiasta. Eli jos sä tykkäät, että on enemmän sellainen urheilujuttu tai että sä vedät pitkää matkaa, niin lähde rakentaa tätä sillä, että panostat ensimmäisenä hyvin vaelluskenkiin ja hyvää kantolaitteeseen, eli rinkkaa. Koska pitkällä vaelluksella niin mikä ei ole niin ärsyttävää kuin hiertävät kengät tai huonosti selässä istuva rinkka. Mut lopun peleissä sitten, jos se pitkän matkan vaellus on sun juttu, niin sellaiset ultralight-varusteet, mahdollisimman kevyet, on se sun juttus. Mut sun pitää muistaa se, että silloin myös lompakko kevenee siihen samaan malliin. Eli ne varusteet on todella kalliita. Mut sit jos mennään tähän mun juttuun vaikka, että haluu tulla tänne vaan fiilistelemään, niin sit on lopun peleissä ihan sama, mitä ne sun varusteet painaa. Ja samalla ne myös on halvempia. Et se on ihan sama, kun sä kävelet siihen 5 kilsan päähän lähimmälle nuotiopaikalle leiriytymään, että kuinka paljon ne kamat painaa. Koska sä kuitenkin pysähtelet ja pidät taukoja ja istut tälleen kannon nokassa fiilistelemässä vaan. No niin, nyt meillä on saatu varustepuoli sulle kuntoon kohtalaisesti ja voisin kuvitella, että sä oot jo käynyt mielessäsi huiputtamassa haltiin ja kinkannut ison karhun kierroksen ja ihaillut auringonlaskua kansallismaisemissa kolilla, mutta otetaan vielä iisisti. Eli lähdetään rakentamaan sitä sun ensimmäistä retkeä ihan jostain lähiretkikohteesta. Ja mielellään otat jonkun läheisen ystävän ihmisen siihen mukaan ja lähdette yhdessä retkelle. Siinä samalla kun sä oot siellä lähiretkellä, sä voit ajaa niitä sun uusia vaelluskenkiä esimerkiksi sisään. Sä totut siihen, näet miten kroppa reagoi, kun tällainen ylimääräinen 20 kiloa keikkuu sun selässä. Ja sellaiset 1-2 yön reissut, niin tuo sellaista varmuutta siihen leirin pystytykseen ja ylipäätään täällä luonnossa olemiseen. Ja se on niinku tärkeä juttu. Et siinä on myös sellainen turvallisuusasetelma tässä näin, että aloitat sen retkeilyn mahdollisimman helposti. Ja sillä lähiretkeilyssä on myös se hyvä puoli, että siellä sä pystyt sitten hahmottamaan, että mitä se sun varustelista pitää sisällä, että onko ne kaikki välttämättömiä varusteita. Ja tää nyt ei varmaan ihan kaikkia lohduta, mutta sanon sen kuitenkin. Niin meidän Suomen luonnossa niin ei ole ainuttakaan eläintä, mitä sun tarvis pelätä. Niin se kannattaa muistaa, että rohkeasti vaan lähtee retkelle sen läheisen ihmisen kanssa. Niin joku päivä sä huomaat, niin se onnistuu myös yksinkin. No niin, nyt kun sun itseluottamus on varmaan tapissaan, niin sä varmaan janoat uusia kokemuksia ja retkipaikkoja, niin ei mitään hätää. Sä oot jo oikeassa paikassa tällä hetkelläkin. Eli täällä YouTuben ihmeellisessä maailmassa, mistä löydät vinkkivitosen ihan mihin vaan. Eli kirjoita tonne hakukenttään retkeily tai vaellus, niin saat tuhansia
videoita ja ideoita multa ja monelta muultakin retkiaiheiselta tubettajalta. Sitten muita hyviä paikkoja, jos sä esimerkiksi tykkäät vaikka lukea mieluummin, niin on retkipaikka.fi tai luontoon.fi. Ja sieltä luontoon.fiistä niin sä esimerkiksi näet kaikki kansallispuistot ja niiden eri reittivaihtoehdot ja muut. Niin sä pystyt esimerkiksi lähteä peilaamaan nyt niiden sun retkeilyfilosofioiden mukaan, miten sä lähdet etsiä sitä sun retkikohdetta. Ja retkipaikka.fiissä niin sä pystyt ihan sellaisen niin kuin karttasovelluksen kautta lähteä hakemaan sellaista sulle hyvää kohdetta. Ja mä listaan tänne mun videon kuvaukseen sellaisia YouTube-kanavia, mistä mä oon oppinut tosi paljon retkeilystä. Oli se sitten paikoista tai varusteista tai taidoista. Ja ai niin, tärkein. Niin, älä jää kuuntelemaan liikaa mun jorinoita tai kenenkään muunkaan tai lue niitä juttuja. Vaan tuut itse tänne luontoon kokemaan ja näkemään. Niin sä opit kaikista parhaiten. No niin, sit 5. kohdassa niin pureudutaan siihen luonnon ja muiden retkeilijöiden kunnioitukseen. Eli ei lähdetä keksiä pyörää uudelleen. Luontoon.fi on aika hyvin kartoittanut kaiken sen, mitä se retkeilyetiketti pitää sisällään. Niin käy lukee sieltä ajatuksen kanssa, niin sä hahmotat, mitä täällä saa tehdä ja mitä ei. Ja täytyy muistaa, että tää luonto ei ole meitä varten, vaan että me ollaan osa tätä luontoa. Ja kun me kohdellaan tätä kunnioittain, niin me voidaan löytää se ehkä kaikista tärkein työkalu tähän retkeilyyn. Se meidän oma luontoyhteys. No niin, nyt mä oon jakanut aika lailla kaikki nämä ajatukset, mitä mä sun kanssa halusinkin jakaa. Ja tosissaan jokainen noista 5 aiheesta on niin laaja, että mä olisin voinut puhua niistä vaikka tunnin, mutta mä halusin pitää tän aika tiiviinä tän paketin. Et jos sul heräsi jotain kysyttävää, niin laita tonne videon kommentteihin kysymyksiä tai jos haluat sähköpostilla vaikka laittaa jonkun laajemman jutun, niin mä vastaan mielelläni sulle kyllä. Mut mä oon esimerkiksi tällä hetkellä nyt Somerolla Isovalkeajärven maisemissa ja niin kuin näette, niin ilta-aurinko hellii kasvoja ja mä rupeen lyömään riippumattoleiriä pystyyn ja iltafiilistelemään notskia ja ties vaikka sais jonkun hienon tähtitaivaskuvankin. Mut kiitos videon kattomisesta kaikille ja nähdään poluilla. Meidän on helpompi lähteä miettimään sulle. Ei Noniin, nyt. Mut tosissaan ei tän tarvi niin mustavalkoista olla. Et ei vittu. Mä oon taas ei vittu sinä loppuun. Mut tosissaan ei tän tarvi ihan niin mustavalkoista hommaa olla.